Se on vähän lahja. Tällä lapulla mä teen on miljoona. Äidin työpa. Tämän taskuun kaiken varalta. Käydään sitä yllä. Maksakaa 10 miljoonaa euroa tai lapsenne ovat suuressa vaarassa. Voi ei. Olemme turvassa, palaamme kotiin pian. Älä maksa lunnaita. Oi, onneksi he ovat turvassa. Kidnappaaja on löytynyt. Ei me tiedetä. Hei. Poliisista päivää. Päivää. Se kidnappaaja on nyt löydetty. Hienoa. No, kai se on saatu vastuuseen teosta. Kyllä. Häneltä vaaditaan 1800 euron korvauksia. Selvä. No. Hei hei. Moi. Se oli poliisi. Hän soitti siitä, että kidnappaaja on löydetty. Olen muuten moittanut museon, että voisimme antaa sen sinne, jos he antaisivat peiliin. Niin, siitä korvausta. Hei. No niin, täältä museosta nytten. Niin, että se, sitä peilistä se on vähän ihmeellinen, että siitä maksetaan 10 miljoonaa. 10 miljoonaa? No joo. No totta kai me sitten annamme sen sille. Milloin tuomme sen? No tuokaa vaikka tosi tänään 4 aikoihin. Selvä. Hei hei. Joo, päivän jatkoja. Peilistä maksetaan 10 miljoonaa euroa. Jee! Päässäänkö me?
Suomen lomamatkalle. Ja vaikka kuinka monelle. Ja saadaan paljon uusia vaatteita ja kaikkea. Mennään nyt viemään sitä peiliä. Yeah.